Pamsu. Noi. Ota toi kahva. Saanko mä filmaa vähän tätä? Joo! Joo, vammeli! Joo, Pami, tuu tänne! If I should stay, Moiks! I would only... Hei, älä sohi sillä. Ai tällä. Eihän lukiks sä mun unesta? Mähän kommentoin. No, oliko siisti? Oh. Hello, Kitty Toy. Hello, hello. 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 What's up? I don't know. What is your name? Ossi? Oho, sä olet kerrankin oma itsesi. Dimitri. Pami, tuu tänne. Lehmä. Cow. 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 Onko mulla avaimet? A sheep. Onko sulla avaimet? A doll. Onpa se sepö. Ihan vammaisen näkee, niin. Sielin teurassa tuu porsalle. Näkispä itses tuolla perunatehas. Fuck you. The eye. The eye. Hei. Pami piti olla tähti tässä Pääosassa. videossa, niin. Pami, teepä temppuja meille. Osaaks nää volttia? Ai Pami. Niin. Osaa varmastikin tietystikin. Niin, ja sitten backflipit ja... Backflip on sama kuin taaksepäin voltti ihan by the way. Ai okei. Mä puhun saman voltista ehkä. Niin että! Niin että! Joo! Jaa! Täällä on niin vitun kuuma, saatana, kesää, tuuli, saatana, mun pölly hikoaa! Voitais laulaa sulle kesälaulun. Joo, oot mikä kesä? Eikö, niin se... Miten se menee? Aurinko paistaa ja vettä sattaa, taitaa tulla kesä. Niinhän Kesä. Pami. Pami! Pamsu. Aurinko paistaa ja Mulla vettä palelee. sattaa, Eikö, taitaa mulla on kuuma, mulla on kuuma, kesä. mulla on vitun kuuma, mulla on vitun kuuma. Oh! Läkität, me ollaan Kreikassa. Ota. Okei. Ota. Oi vittu Nadia, mä haluun shoppaamaan. Onks sulla tupakkia? Onks sulla mitään juotavaakaan? Vittu, täällä on niin vitun kuuma. Saatana, mennäänkö Ei tarvitse beachille? kiroilla. Ai niin joo. Me mennään uima-altaille by ei beachille. Ai... Leikitään, että me ollaan nyt uima-altailla. Miten se penkki hajalle? Hulluakka. Voi ei. Mitä toi teki? Sun paita maistuu ihan shampoolle. Tuleekohan sulta? Pami. Mä menen oikeesti sisälle. Mulla on kylmä. Sano vielä terveiset YouTuben katsojillesi. Moikka YouTuben katsojat, jos te ootte niinku jotakin vitu suomalaisia, niin moikka vaan, mutta jos te ootte englantilaisia tai jotakin vitu kiinalaisia, niin te ette tajua mitään. Konnichiwa, watashi wa nade desu ka? Ichikaimasu. Watashi kakawai. Niin että. Tiedätkö mitä se meinaa? Se oikein imme mun perseen reikä. Eikö se on? Minä olen söpö. Ahaa. Joo. Ai, toi sattu, ei sattunutkaan. Kelle sä puhut? En mä tiiä. Jollekin, joka löysi. Hei, onks toi joku aspo? Voi, Pami, tule mennään. Nähdään taas seuraavalla kuvaussessiolla. Nähdään. Tupakki on auki. Pami, tuu! Hei hei! Hei hei!